käydään nyt täällä vielä, ei nyt ihan viimeistä kertaa, mutta viimeisimpiä kertoja täällä kaupassa. Onhan täällä jo vähän semmonen maailmanlopun meno. Onko sitit loppu? Lisäähän tänne ei varmaan enää tule. Yksi on täyspaketti. Se on mun ihan viimeinen paketti Lidliä. Tätä hommaa. Täällä on nyt sellainen maailmanlopun meno. Alkaa olla tavarat vähissä jo ja ei oo enää hirveesti. Vähän tulee ikävä tätä kauppaa kyllä, täytyy sanoa. Ei oo enää oikein mitään täällä. On täällä nyt mitään, kyllä tänne kannattaa tulla, mutta alasajo on menossa. Hyllyt huutaa tyhjyyttään ja voi voi, vietetäänkö hiljainen hetki Nastolan Lidlille. On täällä nyt sentään vielä mitään, maitoakin on vähäsen siinä ja siinä hylly on tyhjä ja jauhelihatiskikin on tyhjä jo ja siinä on yksi kylmiö lyöty tyhjäksi ja ai ai, sekin on tyhjä siinä ja makarylliäkään ei ole enää kuin pari hassua pussia siinä ja on täällä vielä jotain. Voi voi, elämä on synkkää, kun lähtee kaupatkin pois ja hyllyt huutavat tyhjyyttään. Mites muuten olutosasto? Oliko siellä kaljaa vielä? Se on muuten tärkeä kattoo aina. On tuolla näköjään vielä olutta olemassa. Voi voi, tulee pitkät matkat. Onhan siellä vaikka kuinka paljon janosille vielä halpaa olutta. Mutta pitkä matka tulee hakea tätä. Pitää jatkossa mennä sitten Lahteen tai Kouvolaan tai jonnekin. Näin se vaan menee. Mut tietysti siinä on varmaan omat syysä, miksei tää nyt sitten tässä jatka. Onhan tää vähän epäkäytännöllinen tietysti autolla tulla tähän. Että. Vähän tyhjenee joo tavarat. Mutta. Ei auta. Onkohan täällä lauantaina minkänäköisiä tarjouksia? Ei oo. Ei mitään. Ei, kun nää siirtyy sitten nää tavarat toiseen kauppaan. Niin ei muuta kuin kahvi tarjoa. Joo. Kyllä, kyllä. Tulee pidempi sitin hakumatka sitten, näköjään. Niin. No ei tonne Lahteen onneksi kauhean matka ole. Siellä on sitten taas toisaalta sellaisia myymälöitä, mitkä saa auton ihan tohon oven eteen. Siinä mielessä. Moi. Moi. No, mikäs siellä maksaa? Onks nää 20 senttiä? Onks nää 20 senttiä kappale nää sitten? Siis 3,60 se on ennenkin maksanut. Okay, siinä se on ollut. Kai se ihan oikein sitten. Oliko liian halpa sun mielestä? No, kuulosti liian halpa. Niin, sen takia mä näitä tässä kuule haeskelen. Jaa, meinasin unohtaa ton. Naputellaas tollu. Siitä olisi taas mennyt vitonen tai kymppi, jos mä olisin sen siihen unohtanut. Joo. Kiitos. Kiitti. Moi moi. Moi. Nyt meillä on taas kuulkaas juotavaa tässä. Nyt on juotavaa. Enää ei ole kuin rippeet. Nyt on city. Fissut sitten loppu täältä myymälästä. Että sellainen tapaus tällä kertaa täällä. Nyt vietetään hiljainen hetki Nastolan Lidlin muistolle. Hiljaa hyvä tulee ja jatkossa sitten rupeamme näitä onnellisia ja iloisia Lidl-kauppareissuja kuvailemaan joko Lahti-Citystä tai Kouvolasta tai Kuusankoskelta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ai, se on
Se on viimeinen kerta tänään. Täällä sitten, täällä. Voi voi. Myöhästyttiin se nyt pullakahveista. Onks kello jo 16? Oh. Ei kahveitakaan edes sitten ehitty saamaan. Voi voi. Kahveet unohtu. Ei keritty. Ei oo juotavaa. Missä? Tuolla jätkä parstoon. Ei kai ne nyt mitään ilmaisia ole. En tiedä, mutta viimeistä viedään. On tää kyllä pikkasen silleen harmillinen homma, että joutuu nyt sitten hakemaan tota sitivissyä niin kaukaa. Ja toi paistopiste, mitä mieltä sä olit paistopisteestä, ajattelin? Sieltä tuli niin hyvää tavaraa. Siinä olisi jotain mehuakin ollut ja voi voi, myöhästyttiin kahviltakin ja vähän on alakuloinen tunnelma nyt sitten tässä, kun kahvia olisi vielä paljon tallella ja yllättävän paljon tänne jäi tavaraa vielä kuitenkin myymätöntä tavaraa. Täh. Noi on tyhjä. Niin, siellä olisi vielä kalapuikko. Onko nääkin jo lyöty kiinni? Ei kai. Moi moi. On se niin haikeeta. Ei päästä enää tännekään ostoksille. Viileitä juomia lämpimiin päiviin. Siinä se nyt sitten oli tämän myymälän tarinan loppu. Harmittaahan toi, kun joutuu nyt sitten hakemaan vähän. Mitä nää kamat on? No, mitä sä saa ottaa niitä? Saa ottaa. Saa matkaa eväksi. Mitä nää nyt on? Limu. Onko siinä limunaatia? Pitäisköhän viiä pari törkkiä tonne tonne tota sitruunasooda. Pari törkkiä vois viiä kyllä. En mä itse välitä kyllä nytten, mut viedään juotavaksi kotiin. On se kyllä harmi, että tää loppuu kyllä. Viimeistä viedä. Ei voi mitään.